Kiitä sieluni mun ja koko voimani, kiitä pyhäni. Luen tänään meille ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 28. Niin Jaakob lähti Beer-Sebasta mennäkseen Harraniin, ja hän osui erääseen paikkaan, johon yöpyi, sillä aurinko oli jo laskenut. Ja hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta ja katso, maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen, ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Jaakobin veli Esau oli päättänyt tappaa Jaakobin, sillä Jaakob oli pettänyt häntä. Silloin Iisak lähetti Jaakobin pois kotoa sukulaisensa Laabanin luo noutamaan itselleen vaimoa. Tuolla matkallaan Jaakob asettui levolle erääseen paikkaan, niin kuin Raamattu sanoo. Yksinäisenä ja avuttomana hän makasi kylmässä maassa peitteenään vain tähti taivas ja tyynynään pelkkä kivi. Paluuta isän kotiin ei enää ollut ja tulevaisuudesta hän ei tiennyt mitään. Tuolla yön pimeydessä ja yksinäisyydessä Jaakob tarvitsi Jumalansa. Nyt hän oli siinä tilassa, jossa Jumala saattaa ilmestyä ihmiselle. Raamattu sanoo, Herra sanoi, katso, minä olen sinun kanssasi ja varjelen sinua, missä ikinä kuljet ja saatan sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua ennen kuin olen toteuttanut sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Jumala puhui Jaakobille, jonka nimi käännettynä on hän pettää. Jumala ei katsonut Jaakobin vikoihin, vaan osoitti hänelle suuren armonsa. Minä olen sinun kanssasi, minä varjelen sinua, minä annan, minä en jätä sinua ja niin edelleen. Jumala ei puhunut mitään Jaakobista itsestään. Hän puhui ainoastaan siitä, mitä hän itse on ja mitä hän on päättänyt tehdä. Juuri siinä on uskovan todellinen ilo ja rauha tänäänkin. Kaikki perustuu Jumalan armoon, ei omiin ansioihimme. Jumala itse on päättänyt siunata niitä, jotka hänen puoleensa kääntyvät. Jaakob ei vielä tuntenut tuota armon Jumalaa, sillä hän sanoi, kuinka peljättävä onkaan tämä paikka. Tässä on varmaan Jumalan huone ja taivaan portti. Jumalan armo sai Jaakobin pelkäämään ja pakenemaan. Jaakob ei vielä viihtynyt Jumalan läsnäolossa, sillä siellä viihtyy vain murrettu ja nöyryytetty ihminen. Siksi hänet valtasi levottomuus ja suuri pelko. Ennen kuin hän jatkoi matkaansa, hän antoi paikalle tuon nimen Beettel, joka tarkoittaa siis Jumalan huonetta. Sinne hän tulisi palaamaan vuosien päästä kohdatakseen uudelleen Jumalansa, mutta silloin jo muuttuneena toisenlaisena miehenä. Beettelin me löydämme Raamatun lehdiltä yhä uudestaan. Se paikka näyttelee tärkeää osaa koko Israelin kansan kohtalossa. Tuolla paikalla on suuri merkitys myös meidän itse kunkin elämässämme. Jumalan läsnäolo on nimittäin kaiken auttuuden, kaiken onnen lähde. Sieltä ja vain sieltä kumpuavat todelliset Jumalan siunaukset elämäämme. Mutta niin kuin oli Jaakobin, niin on meidänkin kovin vaikeata sinne jäädä. Meidänkin on usein kuljettava monet retkemme ja kulutettava voimamme loppuun, ennen kuin sydämemme viihtyy Jumalamme läsnäolossa ja yli kaiken janoaa vain häntä.
Jaakob sanoi, jos Jumala on minun kanssani ja varjelee minut, antaa minulle leipää syödäkseni ja vaatteita pukeutuakseni, niin kaikesta minä annan kymmenykset hänelle. Näin sanoi mies, joka juuri oli nähnyt Jumalan seisovan edessään. Mies, jolle Jumala oli luvannut, minä olen sinun kanssasi. Jaakob ei vielä pystynyt käsittämään Jumalan todellisuutta ja hänen sanojensa luotettavuutta. Hän luotti vielä paljon itseensä ja vähän elävään Jumalaan. 20 vuotta myöhemmin me löydämme Jaakobin jälleen yksinäisyydestä. Raamattu sanoo, ja Jaakob jäi yksin. Silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei hän häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti. Ja mies sanoi, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa. Nyt oli tullut Jaakobin taipumisen ja murtumisen hetki. Vaikka painissa tarvitaan aina kahta henkilöä, on huomattava, että Jaakob ei aloittanut tätä painia, vaan Jumala ryhtyi painiin tuon ihmisen kanssa. Jotain hyvin tärkeää tapahtui Jaakobin elämässä tuona yönä. Jaakob taisteli kauan. Hän luotti vielä paljon omaan voimaansa. Jumalan täytyy lyödä lujasti häntä ja painaa hänen ylpeytensä tomuun. Hän tuomitsi Jaakobin omavoimaisuuden kuolemaan, sillä ilman sitä ei voi olla todellista Jumalan voimaa. Ihmisen on ensin tultava heikoksi, vasta sitten hänestä voi tulla väkevä Jumalassaan. Vain silloin, kun tunnemme oman voimattomuutemme, voi Kristuksen voima astua meihin asumaan. Jumala ei koskaan anna kunniansa toiselle. Arvostusta meidän voimallemme ja viisaudellemme, sen täytyy kuolla, jotta voimme nähdä Jumalan voiman ilmestyvän. Raamattu sanookin, että heikoissa minä olen väkevä. Jaakob sanoi, en päästä sinua ennen kuin siunaat minua. Vasta nyt Jaakobin ainoa toivo oli Jumalassa. Sitä Jumala oli odottanutkin. Kaikki riippui nyt ainoastaan Jumalan siunauksesta. Nyt Jumala kysyi, mikä sinun nimesi on? Ja hän vastasi, Jaakob, joka siis tarkoittaa, hän pettää. Tuohon nimeen kätkeytyi Jaakobin salattu olemus. Sellaisena hänen täytyi tulla myös Jumalansa eteen ja tunnustaa, mikä ja millainen mies hän on. Mutta mitä Jumala vastasi hänelle? Sinun nimesi ei enää ole Jaakob, vaan Israel. Niin Jumala siunasi hänet. Jonkin ajan kuluttua Jumala sanoi Jaakobille, nouse, mene Beetteliin, asetu sinne. Niin Jaakob sanoi perheelleen, poistakaa vieraat jumalat, puhdistautukaa, nouskaamme ja menkäämme Beetteliin. Niin he jättivät Jaakobille kaikki vieraat jumalat ja Jaakob kätki ne maahan. Ja he lähtivät liikkeelle. Ja Jumalan kauhu valtasi heidän ympärillään olevat kaupungit, niin etteivät nämä ajaneet heitä takaa. Siellä Siikkemin hengellisessä pimeydessä ei Jaakob nähnyt syntiä vielä oikeassa valossa. Kun hän käänsi katseensa kohti Beetteliä, se saa aikaan parannuksen hänen elämässään ja koko siinä seurakunnassa, jonka keskellä hän eli. He olivat lähteneet kohti Herran läsnäoloa. Silloin Pyhä Henki tuli heidän voimakseen, ja viholliset pakenivat kauhuissaan heidän tieltään, kertoo Raamattu. Pelkä kääntyminen kohti Beetteliä mullisti heidän elämänsä. Niin Jaakob palasi takaisin Beetteliin, missä hän oli ensi kerran kohdannut Jumalansa.
Siellä Jumala uudisti lupauksensa ja kohtasi Jaakobin uudelleen. Enää Jaakob ei peloissaan paennut Jumalaansa niin kuin hän oli tehnyt 20 vuotta aikaisemmin. Nyt hän ymmärsi, että hänen ainoa toivonsa oli Jumalassa. Hänen oma voimansa oli murrettu ja Peettel kelpasi Jaakobille. Jumalan huone, Jumalan läsnäolo oli nyt kaikkea muuta tärkeämpää hänen elämässään. Jumala oli kerran luvannut johdattaa Jaakobia, ja minne hän hänet lopulta johdattikaan? Takaisin Peetteliin, todellisten siunausten lähteelle. Samaan paikkaan, missä hän oli ensi kerran ilmestynyt Jaakobille. Ilman pitkää Jumalan koulua ei Jaakob olisi sinne koskaan palannut. Se kaikki oli ollut pelkkää Jumalan armoa. Kuuletko, kuinka Jumala kutsuu sinuakin Beetteliin? Vain siellä Jumalan läsnäolossa löydät todellisen siunauksen lähteen. Vain siellä lähellä Herraa voi sielusi olla tyydytetty. Sinne hän haluaa meidät kaikki johdattaa monien huoltemme ja kiireittemme ja touhujemme keskeltä. Siellä hän haluaa sinullekin ilmestyä. Kerran vuosia sitten Bangkokissa eräs mies oli suunnitellut itsemurhaa. Hän oli päättänyt tappaa itsensä erään mielikappaleen soidessa radiosta. Hän latasi pistoolin ja istui nojatuoliin odottamaan tuota kappaletta, joka aina aloitti hänelle mieluisen radio-ohjelman. Mutta tuona iltana sieltä ei kuulunutkaan tuo kappale, vaan Richard Wurmbrandin ääni. Tunnettu pastori piti siellä hengellistä ohjelmaa. Ja hän sanoi, olet aikonut lopettaa elämäsi. Se on hyvä idea. Olen tullut kertoakseni sinulle uudesta elämästä. Minäkin olen tänään täällä kertoakseni sinulle uudesta elämästä. Tiedätkö, tuossa radio-ohjelmassa nauha oli mennyt sekaisin. Lähetettiin eetteriin väärä ohjelma. Tuo mies kuuli sanoman Jeesuksesta, Kristuksesta, uudesta elämästä. Tuli uskoon ja itsemurha jäi tekemättä. Mies, joka oli tuon nauhan vahingossa sotkenut, sai potkut tuosta radiosta. Mutta se pelasti tämän itsemurhaa aikovan ihmisen elämän. Niin kuin sanoin, minäkin olen kertomassa sinulle uudesta elämästä. Sen voi löytää antamalla elämä Kristukselle ja elämällä hänen yhteydessään. Minä olen tullut, että sinullakin olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys, sanoi Jeesus. Jumalan läsnäolossa, hänen lähellään, voit elää rikasta, yltäkylläistä elämää ja omistaa todellisen Jumalan rauhan. Siihen me haluamme kaikkia kutsua. Amen. Ja koko voimani, kiitä pyhäni.